taiteellinen kriteeri. Millainen on näiden kahden välinen suhde? Yhtäläisyysmerkkiä ei voi panna politiikan ja taiteen välille. Eikä yhtäläisyysmerkkiä voi myöskään panna yleisen maailman katsomuksen ja taiteellisen luomistyön tai arvostelun menetelmän välille. Me emme kiistä ainoastaan abstraktista ja ehdottomasti muuttumatonta poliittista kriteeriä. Jokaisessa luokkayhteiskunnassa on omat poliittiset ja taiteelliset kriteeriensä. Mutta kaikki luokat kaikissa luokkayhteiskunnissa asettavat poliittisen kriteerin ensimmäiselle sijalle. Ja taiteellisen toiselle. Me vaadimme politiikan ja taiteen ykseyttä, sisällön ja muodon ykseyttä, vallankumouksellisen poliittisen sisällön ja mahdollisimman täydellisen taiteellisen muodon ykseyttä.